Nyt on taas se aika vuodesta, kun tehdään kaiken näköisiä lupauksia ja pitäisi miettiä, mitä sitä oikein haluaa saada aikaiseksi seuraavan vuonna. Mutta tutkimukset on osoittanut, että ainoastaan 8% niistä, ketkä tekee uuden vuoden lupauksia, oikeasti saavuttaa ne. Eli jos laitetaan 12 kaveria riviin, niin keskimäärin ainoastaan yksi niistä onnistuu uuden vuoden lupauksissaan. Mutta miksi näin on ja miten sitten voisi olla se yksittäinen kaveri, joka niissä onnistuu? No joo, toisaalta toisissa tutkimuksissa se onnistumisprosentti on ollut jopa 25, eli 1/4 onnistuisi, mikä on silti aika säälittävän pieni, jos miettii, että ne on jotain tärkeitä asioita, mitä oikeasti haluaisi saada tehtyä. Tavoitteiden asettaminen on aika inhottavaa puuhaa, varsinkin niiden hyvien tavoitteiden tekeminen, koska se tarkoittaa sitä, että ei voi enää väittää, ettei olisi yrittänyt ja riskeeraa sen, että mahdollisesti epäonnistuu. Siis mitä on käynyt? Onko hopeanuoli pettänyt meidät? Siis ensimmäisen kerran historiassa. Tää kaveri on pettänyt meidät. Ei ota ottaa jalat käyttöön. Kukaan ei ole voittamaton ja ei myöskään näköjään hopeanuoli. Ja monet niistä tavoitteista ja lupauksista menee pieleen sen takia, että on vaan huonoja tavoitteita. Joten pitää oppia asettamaan fiksumpia tavoitteita. Monet on varmaan kuullutkin tästä mallista jo aikaisemmin. Ja siinä varsinkin ne kaksi ekaa kirjainta, eli tarkkaan määritelty ja mitattavat tavoitteet, on se, missä yleensä mennään pieleen. Koska olisi niin paljon helpompi asettaa vaan ihan geneerisiä tavoitteita, että haluaa olla vähän paremmassa kondiksessa tai haluaisi saada pikkasen mielekkäämpiä duuneja tai pärjätä jossain muussa harrastuksessa paremmin. Sitten kun me määritellään ne tavoitteet tarkemmin, niin se tarkoittaa myös sitä, että pakko ottaa vähän enemmän vastuuta myös siitä tavoitteiden saavuttamisesta. Ja se tuntuu aina epämiellyttävältä tietenkin. Sitten totta kai niiden tavoitteiden pitää olla saavutettavissa. Että jos se on jostain aivan liian vaikea, niin eihän se millään tavalla motivoi. Ja seuraava ehkä tärkein pointti on se, että niitä pitää olla relevantteja siihen, mikä on se ne omat arvot ja sen mukaiset tavoitteet. Koska jos omi arvo on semmoinen, että arvostaa vaan mukavuutta, niin ei todellakaan kannata aloittaa avantouintia tai välttämättä jotain saliharrastusta ja yrittää siinä päästä kisaamaan. Ei siinä, että mukavuus olisi kyllä ehkä todella huono arvo omistaa, mutta jos on monta erilaista tavoitetta, niin kaikkea ei pysty tekemään. On aika rajallinen aika, niin pitää valita ne, mihin oikeasti haluaa keskittyä ja missä haluaa kehittyä. Pelastuspartio, Toyota Service. Hopeanuoli saattaa jättää tielle, mutta ei ole kellään näin hyvää palvelua, kun Service tulee hakemaan uimapaikalta ja laittaa homman kondikseen. No niin. Käyttäjävika oli taas. Ai että on hienoa, kun hopeamuori kulkee taas. Sitten jos on tehnyt noin aikaisemmat stepit ja asettanut jonkunnäköisen aikarajan sinne, niin jos on tutkimuksiin uskominen, niin tällä parantaa jo onnistumismahdollisuuksia 50%. Ja sitten kun meillä on ne fiksut tavoitteet, niin seuraavaksi ne pitää jakaa pienempiin osiin. Ja ne, jotka teki näin, oli 33% todennäköisempiä saavuttamaan ne tavoitteet. Koska pienemmät, helpommat tehtävät on vähemmän ahdistavia ja ne parantaa myös sitä motivaatioa, mistä me päästäänkin dopamiiniin. Dopamiini on sen motivaation, suorittamisen ja haluamisen molekyyli. Ja se aina haluaa meitä saamaan tekemään enemmän ja haalimaan enemmän asioita.
mikä on myös erittäin hyvä motivoimaa meitä tekee uusia juttuja. Joten jakamalla se tavoite pienempiin osiin, niin aina kun me saavutetaan näitä pieniä osatavoitteita, niin me saadaan pieninä määrinä sitä dopamiinia, mikä saa meidät sitten jatkamaan ja motivoitumaan siihen tekemiseen. Dopamiinia ei erity pelkästään silloin, kun me saavutetaan jotain, vaan myös silloin, kun me ollaan tekemässä jotain hyödyllisiä asioita sen meidän tavoitteen saavuttamiseksi. Sen takia sitä dopamiinia erittyy jo siinä suunnitteluvaiheessa, kun me otetaan ne ensimmäiset askeleet se tavoitteen saavuttamiseksi. Mutta meidän aivot ei aina tiedä sitä, että mikä on oikeasti hyödyllistä sen tavoitteen saavuttamiseksi. Sen takia sitä dopamiinia erittyy myös siitä, että me vaan fantasioidaan niistä tavoitteiden saavuttamisesta. Ja tämä onkin sitten se ongelmakohta, mihin saattaa helposti joutua. Eli ajatellaan vaan ja suunnitellaan aivan loppuun asti ilman, että tehdään oikeasti mitään. Koska siitä saa sen pienen määrän dopamiinia ja tulee se hyvä fiilis, niin ei olekaan enää välttämättä motivaatiot oikeasti lähtemään tekemään niitä asioita, mitkä veisi meitä sitten lähemmäs sitä tavoitetta. Sen takia se on äärimmäisen tärkeää, että sitten kun on määrittänyt ne fiksut tavoitteet, on jakanut se pienempiin osiin, eli se pläni on jo selvillä, niin sitten ottaa sen saman tien sen ensimmäisen askeleen. Et jos haluaa parempaa kondikseen, niin kävelee ulos, nappaa ne lenkkarit kouraa ja lähtee lenkille. Monilla usein se ajatus siitä, että miten dopamiini ja motivaatio toimii, on ihan päinvastainen. Ajatellaan, että pitää ensin löytää se inspiraatio ja motivaatio jostain, että voidaan mennä tekemään asioita. Vaikka oikeasti se toimii niin, että kun me vaan lähdetään tekemään niitä asioita, niin se motivaatio seuraa siitä. Me saadaan niitä pieninä määrinä, sitä dopamiini alkaa tuntua paremmalta ja sitten me halutaan saavuttaa koko ajan vaan enemmän ja enemmän. Ja näin me sitten lopulta joskus mahdollisesti saavutetaan myös ne meidän tavoitteet. Sitten meillä on myös monia asioita, mitä me voidaan tehdä, jotta me optimoidaan sitä meidän dopamiini erittämistä ihan luonnollisestikin. Ja mulla on sitten kokonainen video, minkä voi käydä kurkkaamassa tuolla tämän jälkeen. Mutta se pääpointti on siinä, että vähentää niitä helppoja, välittömiä dopamiinilähteitä, mistä yksi iso esimerkki on tämä puhelin ja se loputon scrollailu. Somessa esimerkiksi muita voi olla roskaruoka, videopelit, ihan mikä tahansa, mistä me saadaan sitä nopeata ja välitön dopamiiniin. Koska siitä tulee semmoisia nopeita piikkejä, mikä tiputtaa sitten nopeasti myös ne meidän dopamiinitasot sinne perustason alapuolelle, jolloin ei ole enää sit sitä motivaatiota lähteä tekemään niitä asioita, mitkä olisi oikeasti meille hyödyllisiä. Ja sitten jos haluaa vielä parantaa mahdollisuuksia onnistumiseen, niin kannattaa harkita niiden tavoitteiden kertomisesta joillekin muille. Tutkimuksissa on havaittu, että ne, jotka ainoastaan kirjoitti tavoitteet ylös, paransi sillä onnistumismahdollisuuksia 42%. Mutta ne, jotka kertoisi itse lisäksi vielä kaverille, paransi sitä 75%. Mutta ne, jotka kertoisi vielä semmoiselle henkilölle, keneltä sai jatkuvasti palautetta sekä vielä tsemppausta sen tavoitteen saavuttamiseksi, paransi onnistumismahdollisuuksia jo 95%. Joten kannattaa myös miettiä, kenelle niistä kertoo, ja löytää semmoinen ryhmä ympärilleen, jotka tsemppaa toinen toisiaan, jolloin ne tavoitteiden saavuttaminen on huomattavasti todennäköisempää. Joten pieni sosiaalinen paine saattaa tehdä ihmeitä niiden tavoitteiden saavuttamisen suhteen. Mutta sitten kannattaa myös muistaa, ettei se jää pelkästään siihen, että niistä tavoitteista kertaa eteenpäin, koska niin kuin tuossa äsken huomattiin, niin se erittää jo pikkasen sitä dopamiinia ja sitä kautta saadaan jo vähän sitä hyvää olla tunnetta ja saattaa olla, että se tekeminen jääkin pikkasen sivummalle. Joten tärkeämpää ottaa saman tien myös ne ensimmäiset stepit sen tavoitteiden saavuttamiseksi tehdä jotain oikeasti. Sitten meidän kannattaa myös hyödyntää sitä ihmisen psykologiaa, jos me halutaan saavuttaa ne tavoitteet paremmin. Kaikki on varmaan joskus kuullut siitä, että kunhan vaan visualisoit sen menestyksen, niin sit sieltä se tulee. Mutta se on oikeasti aivan hirveä neuvo. Visualisointi toimii siihen, jos meillä on joku tekninen urheilusuoritus esimerkiksi, ja me yritetään päässämme miettiä, miten me tehdään se ennen sitä suoritusta. Mutta jos me vaan fantasioidaan siitä menestyksestä ennen kuin me ollaan oikeasti tehty niitä asioita se eteen,
niin se ainoastaan antaa meidän aivoille se signaali, että me oikeasti ollaan saavutettu jotain ja vähentää sitä meidän motivaatiota oikeasti saavuttaa niitä asioita. Joten itse asiassa paljon tehokkaampi tapa onkin miettiä, että mitä sitten, jos ei saavuteta niitä tavoitteita. Koska me ollaan vaan ihmisinä paljon parempia juoksemaan sitä kipua karkuun kuin sitä mielihyvää kohti. Tämmöinen samantyyppinen käytös ollaan havaittu useammassa tutkimuksessa, kun tarjotaan ihmisille 50-50 vetoa. Eli annat 10 €, niin sulla on 50% mahdollisuus voittaa 10 €. Todella harvat ihmisistä haluaisi tässä vaiheessa ottaa tätä vetoa. Sitten kun korotetaan sitä voittoa 11 €, vieläkään sitä ei haluta ottaa 12 €, harvemmin siinkään vaiheessa. Yleensä vasta 15 € kohdalla ihmiset haluaa alkaa ottaa tuota vetoa. Eli me halutaan pitää kiinni niistä meidän omista rahoista ja halutaan välttää sitä menetystä paljon enemmän kuin se, että me saavutettaisiin jotain. Koska se menetys on aina negatiivisena tunteena paljon merkittävämpi. Joten me voidaan käyttää tätä samaa psykologiaa meidän hyväksi miettimällä sitä, että miten käy, jos me ei saavutetakaan niitä tavoitteita. Siitä voi tulla pikkasen huonompi fiilis, mutta se todennäköisyydet saavuttaa niitä tavoitteita nousee. Ja toinen hyöty siitä epäonnistumisen miettimisestä on se, että me huomataan, että ne potentiaaliset riskit, vaikka kaikki menisi pieleen eikä saavuteta sitä tavoitetta, niin onkin itse asiassa aika pieniä. Ja se, että vaikka ne kaikki tapahtuisi, niin ne on silti huomattavasti pienempiä kuin ne potentiaaliset hyödyt, mitä saadaan siitä, jos saavutetaan ne tavoitteet. Ja tämä voi sitten pikkasen vapauttaa meitä jahtaamaan niitä tavoitteita pikkasen enemmän. Joten siinä oli simppelit, mutta ei tietenkään helpot stepit, millä voi moninkertaistaa se todennäköisyyden, että saavuttaa ne kaikki tavoitteet sitten tänä vuonna. Joten nyt laitetaan YouTube kiinni ja lähdetään tekemään jotain fiksua niiden tavoitteiden saavuttamisen eteen. Kiitos, että tulit taas katsomaan ja nähdään sitten seuraavalla viikolla.